No niin, aloitetaan lehdistötilaisuus. Pelattu ottelu Hyvinkään Tahko, Pori Pesäkarhut. Voitto Tahkolle, jakso on 1-0. Ensimmäinen jakso 4-4, toinen jakso 3-1. Meillä on täällä haastattelussa pelinjohtaja Tahkolta Mika Lehto ja sitten Porilta Jarkko Pokela. Lähdetään voittaneesta joukkueesta. Mikki, onneksi olkoon. Hyvä matsi tänään. Ja kyllä, kiitoksia. Miltä maistuu? Nyt maistuu erittäin hyvältä, että pystyttiin niin sanottu suuri voittaa. Muita vastaan ollaan roikuttu hyvin mukana, mutta ei päästy sitten tulostaa, jos saatu aikaiseksi. Nyt on erittäin tyytyväinen. No kerro vähän matsista. Eka jakso tasan tosiaan 4-4. Siinä noustiin takaa sitten. Ja kyllä tämän päivän täydellinen sankari meillä oli kyllä Anni Heikkilä. Että antoi meille kyllä mahdollisuuden tähän tulokseen, että pelasi loistavaa lukkaripeliä. Että vaikka Iina ja Pauliina löi sitten ne tarvittavat juoksut, mutta se, että miten toi Anni pelasi, niin se oli kyllä todella hienoa lukkaripeli. No sanoitkin noista kotiutuksista. Siellä Tylyt Inskiltä 3-3 ja sitten Palelta 4-4 ja kokonaisuudessaan 7 kotiutusta 10, niin se varmaan lämmitti. No kyllä. Ainut, siellä oli ykköstilanteeseen, se oli ehkä vähän tänään semmoinen, meinas jossain vaiheessa vähän kompastuu. Usko loppuukin, että tuli ykköspalveluja taas vaihteeksi ihan kiitettävästi. Kyllä, mutta tärkeät tilanteet siinä voitettiin ja sitä kautta sitten kyllä. 2 pinnaa tänään. No kerro vähän tuosta toisesta jaksosta, siinä hyvä alku. Vähän lässähti eka sen ensimmäisen jakson loppu siinä, siinä tuli 3 ykköspaloa putkeen. Ja puhuttiin siitä, että tämä on pakko saada jonkin. Tai siis hyvä aloitus, että tullaan saadaan juoksua ja muuten tämä on ohitettu tämä toinen jakso. Kun tuo niin sanottu kiri niin päättyi 3 ykköspaloon ja se oli siinä sitten. Että sitten tosiaan, jos tuo olisi jääty vielä nollille, niin se olisi riittänyt naapuri ja varmaan se yksi juoksu ja ne olisi ollut jaksovoitto siinä. Mutta tosiaan, kun saatiin hyvillä lyönnillä sitten siihen 2 eri alkuun ja se kantoi sitten hyvin pitkälle tätä peliä. Jes. Kiitoksia. Jarkko, mennään suhun. Kerro sä näkemys matsista tänään. Onnittelut Tahkolle, parempi joukkue tänään. Tänään oikeastaan, mitä siitä nyt niin kuin mieleen jäi, semmoisia muutamia ehkä, niin kuin, mitä tuossa nyt vähän sitä omaa gameplania tehtiin, niin siinä ehkä vähän niin kuin ulkopelissä vähän pettynyt. Että tietyllä lailla niin kuin vähän sitä, että ottelukuormat on aika raju kaikilla ja silleen niin kuin puhuttiin, että pelataan vähän syvyyksistä noita tilanteita, että luotetaan siihen, että ihan kaverilla tennari kulje, mutta että sitten mikä siinä mun mielestä vähän tehtiin, että muutaman kerran sitten kumminkin, niin kuin, että sanotaan, että pelattiin syvyyksistä, mutta sitten niin kuin vähän ei niin kuin otettu sitä enää kiinni. Että sitten oltiin semmoisella syvyyksillä, että pitää kyllä ihan miljoonaa suorittaa, jos pallon lattiassa. Niin mun mielestä ne niin kuin vähän tilanteet pelattiin siinä niin kuin, sitten vähän niin kuin flekmaattisesti. Totta kai niin kuin hyviä lyöntejä ja hyvänmallisia pussareita, siitä ei niin kuin mitään. Että ihan olisi tarvinnut niin kuin huippusuorituksia, jos meinaa tehdä niin kuin paloja. No, se on vaikea, pitää katsoa se Valkeajärven lyönti, aivan unelmavetohan se on, ja tietenkin aina pitää antaa kunnia hyville lyönneille, ehkä vähän 2 paloa, se oli niin kuin ehkä turha tilanne vähän siinä, että varmaan siitä olisi ehkä viimeiseen vuoroon halunnut kumminkin vitosesta ja mennä yli, niin kakkosluukusta 2 juoksua, niin se oli ehkä vähän semmoinen, mikä jäi niin kuin harmittaa, mutta eipä siinä, hyvät lyönnit kuuluu peliin, ja totta kai tässä vähän tapahtuu kaikenlaista, kovalla tahilla pelataan, ja sitten toisella jaksolla oikeastaan vähän tuli semmoinen, että se sisäpeli alkoi vähän, että ekalla jaksolla saatiin pari ajolähtöä sinne niin palotta ja päästiin vähän rummuttaa sitä vapaata. Ja toisella jaksolla tuli paloja alle sitten ja jäätiin vähän niin kapeeksi niin se otot, että joutui ottaa melkein ekalla ja sitten Anne oli kumminkin hyvin pelannut siinä, niin pikkusen hidastettiin merkkiä siinä ehkä toiselle jaksolle, että otettiin vähän väärin pois ja nopeita mailoja, niin sitten ei ehkä ihan saatu siitä lyötyä sitten tarpeeksi laadukkaita lyöntejä ja kaveri teki palokko, oli palojen paikka, niin siinä se varmaan summaus tälle illalle. No miten nostoja omasta joukkueesta tänään? Kärki pelasi hyvin siellä, ykköskärki. Kyllä mun mielestä ihan niin kärki pelasi hyvin ja Lintsi löi siinä niin perässä hyvin ja Puisto löi niin hyvin. Että ehkä siinä niin oli vähän, että kaveri sai siihen niin rummutettua ne juoksut alle, niin siinä alkoi vähän syömään se, että siihen tuli takapaloja sitten ja semmosia niin siinä ykköskärjestäkin, että vaikka prosentit oli kovia, niin ne niin oli 0-2 paloilla ja tämmöisiä. Niin sitten ei ehkä ihan semmoista rummutusta saatu siihen ja sitten kaveri pelasi hyvin, että ei päästy niin oikeastaan läpilyömään missään vaiheessa sitten ne kohdat, kun sitä vähän yritettiin. Silleen, että tietyllä lailla pelattiin hyvin, mutta sitten tietenkin se vaatii sen, että sitten kaverilla ei saa olla hirveästi juoksuja. Niin, sitten se takapalopeli ei hirveän kauan kestä, jos siinä naapuri on oikein paljon johossa. Hyvä, kiitoksia. Kysyttäviä? Ei. Alright, paketoidaan tämä lehdistö.
Tahko Leidien seuraava kotimatsi 31. päivä 7. lauantaina, silloin Joensuun mailla täällä. Liput osoitteesta nettilippu.fi. Hyvä Herolle kiitos ja kiitos. Tsemppiä jatkuu. Kiitos. No, me nähdään.